tai vaikka pavari, niin kumpikin paikkansa ties. On täytä se leppokotin vaatimaton vaivansa silti ja karikinen. Ilon tai vaivan se tuntee purhen mietteet ja hauskat ajan mietteet. Se helte keskeä tuistuntut he kuten isäntänsä se puolustaja jätkän on ja hänen syyttäjänsä. Oman tunnon lailla on kero, mutta hailla. Reppu ja reissumies, sinä varmaan on sellainen pari. Oli kylmä tai vaikka pavari, niin kumpikin paikkansa ties. Kaupungin kunhan on sulkeutunut, tenhopulton Pohjolan mailla. Siellä lompolo kirkkaana kiiltä, sillä tunturi jälviä viiltä. Se on sellainen seutu ja sellainen maa, jota ei voi tehdä. Revon kultaisen taivalla, kuina on, kun on talvi tai päivä ja yötä. Kun on kaira taas valtaisin kulkematon. Okei, mikä arvosana? Se on sellainen seutu ja sellainen potka, jota ei voi kurkottaa. Eihän se edes putko, että härmöikky on pottansa. Tiutau, tiutau, kielitai, tittan, sirkat, taittaa maalalla. Pikkuset peikot ja piilosta pysyy kentällä päivän alla. Pikkuset peikot ja piilosta pysyy kentällä päivän alla. Napakka loppuu. Joku nähnyt. Niinpä, niinpä. Muuta onneksi on ollut sinne tapahtunut ensimmäinen. Sitten sanoin, että ota ihan rentti. Häntä pitäisi kyllä röntää. Mä selvää sen tästä. Eihän sun tarvitse sitä kai heittää pois. Niin, tosiaan. Nyt saadaan vaan. Hei, nyt tulee ihan semmoinen niinku flashback tuohon. Tai voit sen alla. Sulla pitkäaikaisimpaan pressaan itse asiassa. Mä oon auttaa. Se on mies, eikä nuttu. No niin, hyvin menee. Okei. Reilu sitten on peili. Laitetaan tonne. Tosin tällä koolla alkavalla henkilöllä oli yleensä vähän erilaisemmat noin niinku vaatepuolet, mutta kuitenkin. Mites tässä? No, mä voin ottaa, kun se on nipparilla tuosta edestä. Noin. Noin, ja sitten tuota. Ja viritelmiä nyt kävi tarvitaan pois. Sitten se onkin vähän helpoperasti, kun löysytät sitä kiristysnauhaa. Siellä tässä tai ollaan nuo nepparit takaa. Mikä tässä maailmassa velkaantuu? Aina on ne maksettava liikestuu. Mitä tässä maailmassa velkaantuu? Mutta sinä mitse, milloinkä sä matkat? Surut, joka olet sulle pottanut. Kenkä minä sain, kun olet sinä kaltaisin luottanut. Ainahan on maksettava, eikös juu? Mitä tässä maailmassa velkaantuu? Ainahan on maksettava, eikös juu? Mitä tässä maailmassa velkaantuu? Minun sillä juodassa on. Siellä kaikki keskenään on ystävää. Oi viikko. Aikoja, voi niitä aikoja, että soitin itsellä uudelleen. Aika rakkuuden tuohon. No juu, katsotaan. Itsellä uudelleen. Katsotaan joo. Eikö oli vähän reilu, että mäkin olen tein kahdella. Mä muistan, että se on tämmöinen. Kyllä se oli niin kuin vähän. Okei. Näin sinä ei ole sitten käynyt. Tämä kävi yksi päivä.